Tuossa jo 4 vuorokauden sensuurin jälkeen viime yönä tuossa muutama päivitys jopa onnistui. Mutta sitten ne päivitykset oli ilmeisesti vähän liian kriittisiä, niin sen jälkeen Facebook palasi tähän tunnettuun sensuuriin. Eli onkohan tää pisteytysjärjestelmä nyt täällä Facebookissa käytössä, kun näyttäisi vähän siltä, että tää on varmaan se uusi normaali sitten täällä somessa, että kirjoittelet jotain päivityksiä ja sitten kun vähän kritisoit jotain asiaa. Vaikka Euroviisuihin kohdistunutta kritiikkiä, niin se riittää jo sitten siihen, että ei tarvii kirjoitella enää tänne someen. Tai siis Facebookiin. Koska se ei anna julkaista yhtään mitään. Niin kuin huomataan, niin 50 megasella netillä ei yleensä näin hidasta ole julkaista päivityksiä, mutta tässähän niinku kyllä mä niinku IT-teknologiasta sen verran tiedän, että miksi tää julkaistaan teksti pyörii tässä. Se lähettää sinne välityspalvelimelle jotain semmoista signaalia. Normaalisti kun tässä vaiheessa se viesti olisi vaan julkaistu tossa, niin tässäpä ei tapahdu yhtään mitään. Eli se jää sinne serverille pyörimään se viesti. Että se olisi tavallaan niinku julkaistumassa se viesti. EU-komission pääjohtaja Ursula von der Leyen sanoi, että kuulemma tämmöiset viestit, mitä nämä EU-monet toisen ajattelijat edustavat somessa, niin kuulemma uhkaavat demokratiaa. Uhkaavat demokratiaa, niin sen takia EU-komission täytyy saada täydelliseen hallintaan somen vihakirjoittelu. Vaikka todellisuudessa mielipiteen ilmaisuvapaus kuuluu YK:n yleismaailmallisen julistuksen näihin artikloihin. Ja sananvapaus pitäisi turvata myös kaikilla digitaalisilla somealustoilla. Mutta kaikki mitä Ursula von der Leyen nyt sanoo EU-komission pääjohtajana, niin hehän edustavat sitä fasistista klikkiä käytännössä ja elintä. He haluavat kieltää kaiken vapaan sananvapauden ja haluavat riisua kaiken itsemääräämisoikeuden jokaiselta valtiolta, EU-maalta, ihmiseltä. Koska tämä somekirjoittelu, se on ollut sellainen, että se on ollut liian vapaassa käsistä, niin niille on täytynyt nyt sitten kieltää tämä. Twitterihän ei nyt tämmöisen sensuurin alla ole vielä toistaiseksi. Mutta Facebook ei hyvältä kyllä nyt näytä vieläkään. Et näyttäisi vähän siltä, että joutuu nyt vieroittautumaan Facebookista.